Nyt sitten ratkaistaan Suomen mestaruudet Jyväskylässä. Vastakkain on 2 Suomen historian nopeinta 1500 metrin juoksijaa. Mutta vain yksi voi voittaa! Täällä ollaan Jyväskylässä ja nyt olisikin sitten odotettujen kotikisojen vuoro, kun täällä ratkaistaan tänä viikonloppuna Suomen mestaruudet. Tervetuloa vlogiin! Avaustreeni jätti ihan hyvän fiiliksen ja tässä on nyt siis perjantaina on Kalevan kisojen tonni 5. Avaustreeni oli tiistaina, eli tässä on keskiviikko, torstai päivät välissä, missä on ihan vaan kevyttä hölkkää. Ja tänään just on keskiviikkopäivä, kävin kevyen 8 juoksemassa silleen vaan, että nyt vaan sitten herkistellään jalkoja, että kaikki on tehty ja nyt vaan koetetaan vaan saada semmonen kevyt jalka sitten kisapäivälle. Edellisen kerran Jyväskylässä on ollut Kalevan kisat vuonna 2018 ja siinä mielessä ihan hauska, kun tää mun koko vlogi on saanut alkunsa matkasta kohti niitä 2018 vuoden kisoja, että nyt tässä tietynlainen ympyrä sitten sulkeutuu, että sanotaan, että urheilija on kehittynyt tässä matkan varrella paljon ja vlogi on kehittynyt tässä matkan varrella paljon ja taas sitten ollaan Jyväskylässä Kalevan kisoissa. Mulla on niistä 2018 vuoden kisoista tosi lämpimät muistot ja sen takia mä olinkin tosi iloinen siinä vaiheessa, kun mä kuulin, että Jyväskylään myönnettiin Kalevan kisat uudestaan tähän vuoteen, koska mä muistan silloin 2018 miettineeni silleen, että voi hyvin olla, että mun uralle ei kerkeä tulla toisia kotikalevan kisoja. Jotenkin sen kotikisojen tunnelman on pystynyt tässä viime päivinä jo aistimaan tuolla lenkipoluilla, kun aika paljon on ollut ihmisiä, jotka on siinä vastaan tullessaan huudelleet vähän tsemppejä ja sanoneet sieltä, että ollaan tulossa perjantaina katsomaan ja näin, että se on ollut tosi kiva. Ja viime vlogissa mä puhuin siitä, että on ollut semmonen ehkä paras ilo ja semmoinen kisoista nauttiminen vähän kateissa itsellä, niin tuntuu, että tähän viikonloppuun se ei ole kateissa, vaan nyt on niin kuin todellakin semmoinen fiilis, että nyt lähdetään nauttimaan tonne kisaamisesta ja näin, että se on tosi kiva fiilis, jos miettii nimenomaan sitä, että millainen tämä kesä on tähän mennessä ollut, niin nyt on niin kuin ihan eri tavalla semmoinen odottava fiilis tuosta kisaamisesta. Moro. Ihan sairaan makea toi stadion. Niin on. Tässä tosiaan kisaa edeltävänä päivänä vähän haastattelua ja sen jälkeen sitten Ylelle kuvataan jotain klippejä. Täällä on tosiaan avajaisten kenraaliharjoitus menossa. Seuraavaksi urheilijamaalla vannoo 15-kertainen Kalevan kisamitalisti Jyväskylän kenttäurheilijoiden Noora-Lotta Nesiri. Minä vannoin kautta kiven ja kannon tekemäni parhaani näissä kisoissa. 9 perättäistä Suomen mestaruutta 1500 metrillä sulla jo on, mutta miten tiukassa on se 10? Kyllä se on tiukassa, sanotaan, että ilmaiseksi sitä ei saa. Siinä on kyllä nyt 2 semmoista miestä, jotka niinku haluaa sitä voittoa erittäin kovasti. Se on nyt Ylelle. Tuu tähän näin. Mä pyysin Petralta, että haluatko tulla vierailemaan vlogille. Nyt, aina hän on haastellut mua, niin nyt sitten mä haastattelen sua, että minkälainen urheilija on kaikkein vaikein haastateltava? Vitsi, tää on jo liian vaikeaa. Siis, että me ollaan näin, 10 vuotta mä oon esittänyt sulle kysymyksiä, nyt pitäisi osaa vasta. Minkälainen? No ei oikein minkäänlainen. Siis mä tykkään niinku siitä, että kaikki on just sellaisia kuin ovat. On se sitten luontevaa niinku puhua tosi paljon tai tosi vähän, niin kunhan on aito, rehellinen oma itsensä. Mä oon esimerkiksi tehnyt siis sellaisen haastattelun
eräänkin keihäänheittäjän kanssa, joka ei sanonut mitään koko haastattelussa. Hän kohotti vaan harteitaan. Ja mä oon edelleen sitä mieltä, että se on yksi parhaista haastatteluista ikinä. Toi on aika hyvä pointti, koska siis mulle tuli mieleen silleen, niin kuin jos mun olisi semmoinen veikata, niin se, että se on nimenomaan, jos ei sano oikein mitään, mutta onhan sekin nimenomaan sitten se... No siitä välittyy hyvin se tunne, ja se tunnehan on tosi tärkeä. Sitten se menee vähän vaikeaksi, kun on vähän semmoinen, että me molemmat tiedetään ja katsojat tietää, että nyt toi ei puhu totta tai nyt toi esittää jotain, niin se on niinku vaikea tilanne. Mä nyt tässä esitän näitä kysymyksiä ja sä nyt vastaat, mutta meistä molemmat tietää, että tässä ei ole niinku järjen hiväntäkään, että ei ole tavallaan totta. Se ei tarkoita sitä, että aina kaikki pitäisi kertoa. Että totta kai pitää olla asioita, jotka voi pitää vain itsellään, mutta sitten semmoinen niinku tietynlainen valehtelu ja esittäminen, niin se on aika läpinäkyvä ensinnäkin monesti ja siitä tulee vähän vaivaantunut olo, että kunhan on vaan sellainen kuin on, niin se on tosi hyvä. No niin, hyvä. Sellaista. Se oli sitten tonni vitosen kisapäivä. Kävin tuossa kilpailukansiassa hakemassa numerot sitten kisaan ja nyt sitten lähden käymään aamuverkalla. Tuossa Ylen haastattelussa sitä jo vähän mehusteltiinkin, että vastakkain on 2 Suomen historian nopeinta 1500 metrin juoksijaa. Tässä on kyllä koittanut miettiä myös sitä silleen, että mikä se taktiikka ja strategia tuohon kisaan on silleen paras. Ja koittanut silleen niin kuin miettiä eri mahdollisuuksia, miten se kisa saattaa mennä. Kyllähän tässä kisassa on myös se asetelma, että tässä olisi niin kuin viimeinen mahdollisuus vielä saada paranneltua sitä ranking-pistepottia sinne EM-kisoihin, mutta kyllä mä näkisin sen silleen, että se vaatii silti sen voiton. Että se ei lopulta mua ihan hirveästi auta, jos mä jään hopeelle, vaikka se aika olisikin ihan hyvä. Et sen takia mä näkisin, että se prioriteetti on se voitto ja siihen on niinku nimenomaan se taktiikka luotu. Mä uskon, että mä pystyn voittamaan Santun hidasvauhtisessa kisassa, mä pystyn voittamaan Santun kovavauhtisessa kisassa, mutta semmosessa kisassa, missä mä itse lähtisin vetämään sitä vauhtia kärjestä, niin mä uskon, että silloin mä häviin. Toki sitten on koittanut miettiä myös sitä, että jos olisin itse Santtu, niin mikä olisi se paras strategia mua vastaan. Kyllä mä koen, että mä oon silleen aika vaikea voitettava tässä kisassa. Vitsi kun jännittää. Onhan tää nyt siistiä. Tää on sitä kilpajuoksua parhaimmillaan itse, mikä kaksintaistelu siitä on tulossa. Että ei muuta kuin pistetään show pystyyn. Seitsemäntoista ja puoli kiekkaa maaliin. Kama edes selkeästi! Tuli vähän tunnetta katsoa siitä. Se on vähän puhallinen. Seuraavasta tulee. Siimalli kävi suuri. Miettii päästä, että voi helvetti, huutaaks nää vielä 16 kertaa tästä joka kertaa. Paikoillenne.
sinne. Otti tuo 10. voiton putkeen tällä matkalla. 10 mestaruutta putkeen. Ai vitsi, se tuntuu hyvältä. Ja miten hieno oli ottaa toi 10 tossa kotiyleisön edessä. Kyllä se oli niinku... Vitsi, mä nautin sitä kunniankierroksesta, minkä teki siinä kisan jälkeen. Mut jännitti kyllä ihan sikana toi kisa. Enemmän kuin mitä normaalisti. Silleen, monesti mä osaan sen kisapäivän olla silleen kuitenkin aika levollinen. Kunnes sitten vasta juuri ennen kisaa, yli siinä verryttelyn aikana sitten se jännitys ja semmonen lataus rakentuu ihan niinku kunnolla. Mut nyt kävi vähän silleen, että heti kisapäivän aamuna, kun mä silmät ensimmäisen kerran avasin, niin välittömästi ajatukset meni sinne tulevaan kisaan ja tuli vähän semmoinen jännitys päälle ja se jännitys tuntui pysyvän päällä silleen oikeastaan läpi sen päivän. Mä sain silleen onneksi kuitenkin pidettyä pakan kasassa, että tossa oli vähän riskinä se, että menisi vähän semmoisen ylilatauksen puolelle, mutta joka tapauksessa toi oli aika väsyttävä toi kisapäivä. Ja sen takia yksi mun suosikkihetkiä tuossa kisapäivässä olikin mun loppuverkka ton kisan jälkeen, minkä mä tein siinä stadionilla. Siinä vaiheessa kisat oli ohi, yleisö oli lähtenyt kotiin ja siellä oli ihan hiljasta ja rauhallista siellä kentällä ja mä yksinään kiersin sitä rataa siinä ympäri, niin siinä oli kyllä tosi semmonen vapautunut ja rauhallinen fiilis sitten tosiaan vähän pohdiskella sitä, että mitä tässä tuli oikein tehtyä. Kyllähän tuota voittoputkea kun muistelee, niin tuntuu hurjalta se, että on 10 kertaa onnistunut siinä, että no totta kai, että on saanut itsensä kovaan iskuun ja pystynyt suoriutumaan parhaalla tasollaan aina SM-kisoissa. Sen lisäksi on pystynyt välttämään kaikki loukkaantumiset ja sairastumiset ja kaikki tämmöiset vastoinkäymiset, mitkä sen voittoputken pystyisi katkaisemaan, niin kyllä siinä tulee semmoinen tosi kiitollinen ja onnekaskin fiilis. Se vaatii tosi monen asian kohdilleen osumista. Ihan pelkästään, että pystyy edes 10 kertaa putkeen osallistumaan Kalevan kisoihin. Niin puhumattakaan siitä, että pystyy voittamaan, niin on toi kyllä semmonen itselle tärkeä saavutus toi 10 mestaruutta putkeen. Jos mennään siihen itse kisaan, niin siitä kyllä kieltämättä tuli aika erilainen kisa kuin mitä mä olisin veikannut. Jos mä olisin mennyt veikata, niin mä olisin ajatellut, että Santtu haluaa juosta ton kisan silleen, että hän pitää mut selkänsä takana alusta saakka ja sitten jossain kohti lähtee pitkä kiri, jolla hän sitten koittaa karistaa mut kannoilta. Et siitä pitää kyllä antaa Santulle isot pisteet, että hän oikeasti pystyi valitsemaan semmoisen taktiikan, mitä oli vaikea ennustaa ja sitä kautta sitten vähän yllättämään ja sekoittamaan pakkaa. Kyllä mä siis kieltämättä olin aika hyvin varautunut tuohon kisaan, koska vaikka mä en siis tämmöistä asetelmaa olisi veikannut, niin mä olin myös käynyt läpi tämän skenaarion, että mitäs sitten, jos Santtu jääkin mun selän taakse. Sen myötä mä sitten sain tehtyä tuosta kisasta semmoisen, että kyllä mä siinä pääsin pelaamaan mun omilla vahvuuksillani. Viimeinen kierros tultiin kovaa, 52,5, ja siitä sitten sai ladattua siihen viimeiseen 150 metriin sitten kovan kiri, jolla sai pidettyä Santun takana. Ja kyllähän siis Santukin loppukiri oli tosi kova, että paljon siinä ei tullut meidän välille eroa siinä viimeisellä 100 metrillä, että senkin takia ajattelisin, että toi ei ollut kyllä mikään huono valinta taktiikaksi Santulta, että ei se oikeastaan olisi vaatinut muuta kuin vaan multa vähän huonomman päivän, niin sit se olisi voinut hyvinkin tuottaa tulosta. Vähän on rapea olo tälleen lauantai-aamuna. Vähän kävi kone tosiaan kierroksilla tuossa yöllä ja nyt on semmonen, no askel tuntuu yllättävän hyvältä. Tänään on 800 metrin alkuerät, että koitetaan niistä selvitä nyt sitten ja saisi sitten ensi yön nukuttua hyvin ja palauduttua silleen, että huomenna olisi sitten taas täysissä voimissa. Et viime vuonna tosiaan kävi niin, että tätä ei kestänyt tätä kisaviikonloppua, että siinä oli sen verran haastetta jotenkin siinä palautumisessa. Että nyt sitten katsotaan, tänä kesänä on tuntunut paljon semmoiselta varmemmalta toi oma tekeminen. omalle paikalleen kärkeen, mutta Aapo Mäkiniemi Liminanmies ottaa helpon jatkopaikan pisteen seuraksi. Ja taisi olla niin, että Mäkiniemi alkuerät selvitetty ja ihan silleen
hallituntuntuisesti sai jatkopaikan sieltä otettua. Ei ollut mikään semmonen terävimmän tuntunen kroppa eilisen jäljiltä. Pikkusen oli semmonen, niin kuin, että sanotaan kun 300 metriä oltiin juostu, niin tuntui vähän sitä silleen, että ei tää niinku ihan mitään niinku kepeintä askelta ole, mutta tosiaan ei mitään silleen ongelmaa tossa. Finaali on kyllä mielenkiintoiset asetelmat, että yleisestikin ottaen on kyllä tuo kansallinen kasintaso tässä hyvässä nousussa ollut, että on pitkä nippu nyt miehiä, jotka on juossut alle 1.50, mikä on kyllä tosi kiva. Se tarkoittaa silloin, että tämä ero on ollut tuhannesosien luokkaa. Mä kuulin vaan selostuksesta, että Kumpulainen nousee haastamaan Rinnettä. Ihan lopussa mä tunnen sille, että suut siihen rinnalle. Ei ollut muuta kuin pakko vaan koittaa kurkottaa ja yhtään en tiennyt, että kumpi on eellä. Ja Mä luulin, että mä sain, koska mä tulin silleen ihan niinku... Sulla oli vielä ja kun mäkin katsoin vielä sieltä screeniltä näytetään uusinta. Ja mä katsoin silleen, että ai voitiks? Ootteko te ihan varmoja? Ensi kerralla säkin voit jättää ne rintakarvat sitten ajamatta. Nyt se kääntyy toisinpäin. Mä toivon, että tässä ei tuu mitään lempinimeä, että mä oon joku 2 senttimetrin mies, kun viime vuonna sen viivan päälle just ja nyt 3000 osa. Joo, nyt sä hävisit saman verran kuin mitä viime vuonna astuit viivan päälle. Niin... Ois pitänyt oikeastaan. Se oli hieno kisa ja Ruotsi on tulossa sitten kaadetaan Ruotsi. Kyllä. Suomen mestari Joonas Rinne Saarijärven pullistus. Loppuverkka suoraan Mortoniin ja Burgerille. En tiedä, onko koskaan Kalevan kisossa voitettu noin pienellä voittomarginaalilla, että 3/1000 oli ainoastaan siinä, minkä turvin pääsin sitten mestariksi kasillakin. Mutta tosiaan olipa hienot kotikisat ja tuplamestariksi palaaminen kyllä maistui erittäin paljon. Että ei muuta kuin paljon kiitoksia, kun katsoit vlogin. Paina tykkäys, tilaa kanava ja nähdään ensi vlogissa. Kippari kuittaa. Se oli hieno veto. Ei, onneksi tehtiin veittiä, niin on rintalihakset tarpeeksi.